Kiitos kaikille ja hyvää huomenta minun puolestani. Minun nimi on siis Jaakko Kuosmanen ja työskentelen suomalaisella tiedeakatemialla. Mun päätyönäni siellä on kytkeä yhteen tiedettä ja yhteiskunnallista päätöksentekoa, rakentaa siltoja näiden kahden maailman välille. Ja me tehdään hyvin paljon erilaisia käytännön kokeiluja ja käytännön pilotointia ja käytännön kehittämistyötä ja yhdistämällä näitä kahta maailmaa yhteen, ja kuten tiedätte, niin siinä on ensinnäkin tehtävää, ja siinä se ei ole aina ihan yksinkertaista myöskään. Mutta se on myöskin samanaikaisesti hyvin tärkeää siksi, että tieto ja yhteiskunnallinen päätöksenteko ei pelkästään valtioneuvostosta, vaan myös laajemminkin on niin kuin tärkeää sen takia, että oikeastaan ilman tietoa meidän päätöksenteko ja tiedettä ja tieteen tuottamaa tietoa on sellaista, että me mennään muuten aika valot pimeänä kohti tulevaisuutta. Eli tiede on niin kuin keskeisessä roolissa siinä, että minne suuntaan meidän pitäisi meidän organisaatioita, meidän yhteiskuntia ja meidän maailmaa viedä nyt ja tulevaisuudessa. Ja siksi mä esitänkin tällaisen ehkä lievästi provokatiivisen kysymyksen nyt tässä maailman tilassa, että onko tieteellä tulevaisuutta nimenomaan paremman maailman rakentamisessa? Että miten, jos me nyt katsotaan tätä tieteen ja tieteen roolia niin kuin yhteiskuntien ja globaalin kehityksen eteenpäin viemisessä, niin mitä haasteita, minkälaisia kriisejä me ehkä siellä nähdään, minkälaisia potentiaalia me nähdään myöskin tulevaisuudessa sillä, että miten tiede pystyy olemaan läsnä päätöksenteossa. Ja halusin lähteä ihan tuolta kaukaa antiikista, eli Platonista. Ja Platonin niin kun siihen aikaan, jos mietitään sitä, että miten tieto oli läsnä yhteiskuntien kehittämisessä ja mitä silloin ajateltiin, että millä tavalla sen pitäisi olla myöskin, niin se ajattelu oli hyvin radikaalisti erilaista siihen aikaan, että Platoni ajatteli, että filosofia on se menetelmä, jolla löytetään tietoa viisaudesta, ja sieltä samanaikaisesti sitten ne voisi laittaa mikrofonit kiinni siellä myöskin etäyhteydessä. Kiitoksia. Niin tosiaan, filosofia on menetelmä löytää tietoa. Se on menetelmä löytää tietoa moraalista, se on menetelmä löytää viisautta. Ja tämä tieto, mitä filosofisin menetelmin saadaan löydetään, niin itse asiassa luo sitten pohja myöskin sille, että kuka voi hallita ja kenellä on oikeus hallita ja kuka pystyy tekemään hyviä päätöksiä. Että Platonhan ajatteli myöskin, että se on suora yhteys filosofialla viisauteen ja sitä kautta hyvän ymmärtämiseen ja sitä kautta oikeudenmukaiseen päätöksentekoon. Ja tiedetään Platonin keskustelut tällaista hypoteettista filosofikuninkaista, jolla on sitten tiedon ja hyvän tekemisen ja maailmanparantamisen yhteydellä on aika niin kuin läheinen kytkös keskenään. Eli tämä ajatus siitä, että millä tavalla tieto ja päätöksenteko paremman maailman rakentaminen silloin kun jäsentyi, niin oli hyvin erilainen radikaalisti kuin mitä meillä nykypäivänä on ehkä. Sitten jos mennään sinne niin kuin tieteellisen vallankumouksen aikoihin ja 1600-1700-luvulle ja silloin kun induktiivinen menetelmä alkoi kehittyä, ja tässä näkyy Francis Baconin Uusi Atlantis-teoksesta Salomonin talo. Ja Salomonin talohan oli siinä mittailevat miehet siinä pihalla tällaisilla mittausmenetelmillä. Ja siihen aikaan tietenkin niin kuin ymmärrys siitä, että miten tietoa tuotetaan, millä menetelmin ja millä tavalla se voidaan kytkeä yhteiskunnan kehitykseen, muuttui radikaalisti niin kuin varhaisemmista ajoista. Ja Salomonin talohan oli esimerkkinä myöskin inspiraationa Royal Societyn perustamiselle Iso-Britanniassa, joka oli tällaisia ensimmäisiä niin kuninkaallisia tiedenneuvonta-instituutioita, jotka esimerkiksi neuvovat sit kuningasta metsien käytössä, että sieltä tuli tiede, siihen aikaan miehet, ja he sitten kun kertoivat, mitä he ovat tieteellisen menetelmin löytäneet. Ja sitten tämän jälkeen tietenkin, kun mennään historiassa eteenpäin, menetelmät ovat kehittyneet. Lääketieteessä alettiin kehittää esimerkiksi satunnaisten vertailukokeiden menetelmä, jolla saatiin aika vahvaa tietoa myöskin siitä, että
mikä niin kuin käytännössä toimii ja mikä ei. Pystyttiin ymmärtämään esimerkiksi lääkkeiden kehittymistä ja ne, että ne oikeasti toimivat, penisiliiniin ja tämän tyyppisiä. Ja nämä lääketieteen menetelmät sitten jossain vaiheessa, niitä sanottiin niin kuin tieteellisen menetelmien kultastandardeiksi oikeastaan. Ja sitten 1900-luvulle mennessä näitä alettiin pohtia, että kuinka hyvin nämä pitäisi sitten integroida myöskin niin kuin yhteiskuntien kehittämiseen. Ja tämä oli keskustelu, mitä alettiin käydä 1900-luvulla, 1900-luvun alkupuolella aika paljon erilaisiin sosiaalipoliittisiin konteksteihin alettiin tuoda myöskin nämä lääketieteen menetelmät ja niitä alettiin hyödyntämään siellä vaihtelevin onnistumisen niin kuin tuloksin. Mutta sitten ehkä sit kulminaationa sit seuraavassa vaiheessa jossain kohtaa oli tällaisia myöskin niin kuin sodan aikaan alettiin kehittämään tällaisia niin kuin päätiedenneuvon antajia, jotka olivat sitten, tässä on siis Vannevaara Bush, joka tunnetaan tästä, jotkut tietävät lineaarisen innovaation mallin, joka on sellaisenaankin itse asiassa, onko sellaista ja pitäisikö meidän jäsentää maailmaa sen mukaan, on kyseenalainen lähtökohtaisesti, mutta hän ajatellaan tällaisen kehityksen isänä, missä on tällainen kehitysketju perustutkimuksesta sitten käytäntöön. Ja Vannevaara myöskin ehkä, niin kun, jos mietitään tieteen instituutioiden kytkemistä päätöksentekoon, niin hän oli siis ensimmäinen presidentillinen tiedeneuvonantaja Rooseveltin aikaan, ja hän siis käytännössä niin kun kuiskutteli sitten presidentin korvaan ja kertoi hänelle viisauksia, että tämä oli niin kun yksi tällainen ajankuva myöskin, että meilläkin nykypäivänä on erilaisia päätiedeneuvonantajia, mutta he ovat lähtökohtaisesti niin kuin manageriaalisessa roolissa paljon enemmän kuin tällaisessa niin kuin tiedollisessa, sisällöllisessä roolissa. Että se maailma on ehkä siitä vähän muuttunut. No sitten niin kuin mennään tänne Tony Blairin aikaan, niin silloin kun Blair meni pääministeriksi, niin hänhän lupasi, että New Labourin päätökset perustuvat tutkittuun tietoon. Ja he sanoivat, että me laitamme tieteen ja tieteellisen tiedon politiikan edelle. Ja silloin myöskin puhuttiin hyvin paljon näiden satunnaistettujen vertailukokeiden integroinnista mukaan sitten niin kuin, yhteiskuntien kehittämiseen, ja se oli jonkinlaista tällaista kulta-aikaa näille menetelmille. Mutta sitten tiedetään myöskin, minne ehkä Britannia on mennyt jossain vaiheessa, ja olivatko nämä menetelmällisesti riittäviä paremman yhteiskunnan kehittämiseksi, ja menikö tiede ja tieto politiikan edelleen, niin tästä voi ehkä olla monenlaisiakin mielipiteitä. Ehkä siellä huomattiin sitten, kun mentiin historiassa eteenpäin, että ensinnäkin tietenkin politiikassa on aina kytketty arvot sinne sisälle, ja sellaisenaan tieteellinen tieto, vaikka millä menetelmillä sitä tuotaisi, ei välttämättä anna meille aina vastausta sitä, että mikä sen suunnan pitäisi olla. Ja sitten samanaikaisesti huomattiin, erityisesti kun maailma kehittyy, että tällaisiin menetelmin tuotettu tieto on sellaisena riittämätöntä, että meillä olisi niin kuin mahdollisimman hyvä kokonaiskuva, tilannekuva siitä, miten asiat ovat, ja siitä, jos teemme jotain, niin mitä sen seurauksena tulee tapahtumaan. Eli sitten jos mennään Marinin aikaan ja Sipilänkin aikaan ja nyt mahdollisesti Orpon aikaan, niin tilanne on se, että meillä on maailma on hyvin erinäköinen kuin silloin induktiivisten menetelmien löytämisen aikaan tai jopa niin kuin Tony Blairin aikaan, ja aletaan ymmärtää se, että keskinäiskytkeytyneisyydet, erilaiset keskinäiskytkeytyneiset kriisit ja moninaiset tällaiset niin kuin kompleksiset teemat, missä ne yhdistyvät keskenään, tarkoittaa sitä, että me tarvitaan aika monialaista tietoa, me tarvitaan hyvin monialaisin menetelmin tuotettua tietoa, me tarvitaan myöskin eri tasoista tietoa, me saattaa tarvita ennakointitietoa, alkuperäiskansatietoa, dataa, satunnaistuja vertailukokeita, meta-analyysejä, humanistista näkökulmia, filosofiaa, näitä kaikkia erilaisia tarvitsee yhdistää näissä myöskin politiikan teossa. Et siinä vaiheessa, kun teknokraattiset valtiot, kuten Singapore, alkaa sijoittaa humanistiseen tutkimukseen, niin silloin meidän kannattaa kuunnella sitä, että onko humanistisella tutkimuksella roolia myöskin yhteiskuntien kehittämisessä. Ja ehkä niin kuin tässä ajassa sitten korostuu sellainen niin kuin myöskin verkostomaisuus ja tietyt avoimuudet, ja tässä on IPCC:n kytkeytyviä tutkimustietotahoja pelkästään, ja jos tiedetään IPCC-raportteja, johonkin kontribuoi kymmeniä tuhansia tutkijoita ympäri maailmaa, ja
ne on niin merkittäviä, laajoja, kollektiivisia työstöjä, mitä tällaisissa tehdään, että se aika siitä, millä tavalla niin tutkijat kytkeytyvät tietoverkostoihin ja myöskin erilaisiin päätöksenteon verkostoihin sekä niin kuin kansallisella tasolla että kansainvälisellä tasolla on siis selkeästi merkittävästi muuttunut, että meillä tietyllä tavalla niin kuin tutkija koko ajan myöskin niin kuin kasvavan maailman edessä oikeastaan niin kuin yksittäisenä vaikutuksen tekijänä vähän niin kuin kutistuu siinä samanaikaisesti. Maailma kasvaa isone meidän edessä, nämä teemat, mitä meillä on ratkaistavana, kasvaavat isommiksi, keskinäiskytkeytyneemmiksi. Meillä on koko ajan enemmän tutkimusta myöskin, ja tutkimuksen näkökulmasta tiedon on puoli kasvaa koko ajan. Siinä yksittäinen tutkija kutistuu monesta suunnasta itse asiassa. Ja se on hyvä kysymys silloin, että millä tavalla yksittäinen tieteentekijä, tutkija, mitä me voidaan tehdä ja mitä meidän kannattaa tehdä, niin se on ihan pohtimisen arvoinen paikka ja pysähtyminen sinänsä, että mitä kukin yksilö voi tehdä, vai onko se kaikki sitten tapahtuu jonkinlaisina niin kuin isompien voimien suuntana. Ja varmaan ensimmäisenä on, että epätoivon ei kannata tähän upota, että kaikki me pystymme jotain tekemään, mutta mitä se on, niin se on ehkä niin kuin meidän yhdessä pohdittavaa. Mutta ensimmäinen ehkä on kuitenkin muistutus siinä, että tällainen niin kuin, voisi väittää, että tällainen niin kuin superstaraa, professoreiden aika on sillä tavalla ohi, että niin kuin viisaat piippumiehet, jotka tulevat kertomaan päätöksentekijöille, miten pitää tehdä, ja sitten maailma ohjataan hyvään paikkaan, niin ensinnäkin niin kuin sitä ei enää oikeastaan tapahdu hirveästi, ja myöskin niin kuin se ei ole välttämättä edes mielekäs ja järkevä tapa tehdä ja kytkeä tiedettä ja tutkimusta ja tieteen tekijöitä päätöksentekoon. Että me tarvitaan aika monenlaista näkökulmaa niissä niin kuin hyvissä päätöksissä myöskin. No, ehkä voisi nimenomaan sanoa sillä tavalla, että me eletään jonkinlaisessa niin kuin tietopohjaisen päätöksenteon paradoksin ajassa, että meillä on niin kuin samanaikaisesti koko ajan enenevässä määrin myöskin laadukasta tutkittua tietoa ja tieteen asiantuntijuutta saatavilla, jota me pystyttäisiin hyödyntämään parempien päätösten tekemisessä ja paremman maailman edistämisessä, mutta sitten samanaikaisesti informaatiomäärät kasvaa, pelkästään niin kuin kohina kasvaa, myöskin se laadukkaan tiedon lisääntyminen sellaisena ja sen kasvu vaikeuttaa sitä, että me löydetään oikeaa tyyppistä oikea-aikaisesti tietoa sellaista, mitä me pystytään hyödyntämään erilaisissa päätöksissä. Että tavallaan meillä on samanaikaisesti tämä kaikki positiivisuus luo meille lisää haasteita meidän tekemiselle itsellemme ja myös hallinnon ja poliitikkojen tekemiselle. No, siinä on monta haastetta tietenkin, miten 2020-luvulla, miten tämä aika haastaa tieteen ja tämän niin kuin ihan tiedon lisääntymisen ja näiden lisäksi, että tietenkin niin kuin tämä keskinäiskytkeytyneet kriisit sellaisenaan ja niin kuin isot systeemiset asiat on sellaisia, että ne haastaa meidän niin kuin rakenteet, mitkä on tieteen rakenteet, ne haastaa päätöksenteonkin rakenteet, ne haastaa sen, miten tiedettä tehdään, minkälaista tutkimusta tehdään, miten tieteentekijät kytkeytyy toisiinsa, monitieteellisyys, transdisciplinäärisyys, tällaisia, mitä me joudutaan myöskin tiedeyhteisössä pohtimaan ja tieteen kytkeminen käytännön muutokseen ja miten me kohdennamme tieteen muutoksen ruohonjuuritasolle tai miten me pyrimme muuttamaan makrorakenteita tai pyrkimään rakentamaan emergenssejä, jos niitä lähdettäisiin tekemään niin tieteen keinoin. Että siinä suhteessa niin olemme aika isojen asioiden edessä tieteentekijöinä. Ja niin siellä sit meillä on vielä lisähaasteita tietenkin, mitä aika tuo mukanaan. Ehkä niin kuin tästä tekoälystä puhutaan tänään myöhemmin, ei mennä hirveän syvälle siihen nyt ehkä, mutta sekin tekee meille monta. Se tuottaa nimenomaan tieteellisen tiedon näköistä tietoa jatkuvalla syötöllä. Se tuottaa kohinaa, informaatiokohinaa. Se ehkä luo insentiivejä tieteen tekijöille tietynlaiseen toiminnan malleihin ja näin edespäin. Mutta, ja sitten sen lisäksi on tietenkin niin kuin teknologiayritykset ja isot
tekit, jotka myöskin niin kuin haastaa tieteen rakenteet aika paljon sitä, että nyt esimerkiksi useat tarjoavat omia opintojaan sen sijaan, että mentäisiin tällaisiin niin kuin perinteisiin korkeakoulutuksen instituutioihin, niin, ja myöskin COVIDin jälkeisessä tilassa esimerkiksi korkeakoulutuksen tutkintojen viehättävyys on laskussa ollut aika monissa maissa, että se on paljastanut ehkä jotain siitä, että miten se perinteinen malli tuottaa korkeakoulutusta, ei ole ehkä nykypäivälle riittävä ja sopiva, erityisesti niissä, joissa maksetaan myöskin paljon näistä tutkinnoista, ja sitten vastaavasti tekkifirmat pystyy tarjoamaan sen 10% siitä hinnasta ja huomattavasti tehokkaammin ja potentiaalin myöskin niin kuin työpaikoille. Et siellä on myöskin aktiivisia ääniä, jotka haastaa esimerkiksi Piilaaksosta sitä, että tarvitaanko tällaisia vanhanaikaisia instituutioita ja rajoittaako ne niin kuin luovuutta ja ajattelua liikaa, että onko se malli myöskin sellainen, mitä kannattaa niin kuin pitää yllä ollenkaan. Että tällaisia niin kuin haasteita tietenkin heitetään sieltä. Mä en sano, onko nämä oikeita vai ei, mutta nämä asioita, mitä siellä horisontissa on. Ja sitten samanaikaisesti erilainen niin kuin nopean datan saaminen ja siitä, että päätökset, niin ehkä tällaisen niin kuin hitaan tieteen niin kuin luonteen haastaa ja ainakin herättää niitä kysymyksiä. Sama kun on tällaiset nopeasti menevät kriisit, niin kuin COVID tai Venäjän hyökkäyssota, niin siinä, että miten hidas tiede voi reagoida näihin, mitä hidas tiede tekee ja mikä rooli hitaalla tieteellä pitäisi olla, miten hitaan tieteen tekijät, voisiko ne myöskin jollain muulla tavalla kontribuoida siihen, kun sitten, jos hidasta tiedettä ei ole ja vertaisarvioita tutkimusta ei ole saatavilla, niin mitä me voimme tehdä silloin niin kuin asiantuntijana ja tieteen tekijänä. Me emme pysty paketoimaan ehkä vertaisarvioituja systemaattisia katsauksia tai niiden hyödyllisyys ei välttämättä siinä tilanteessa ole kaikista suurin, kun tehdään hyvin nopeitakin päätöksiä. En sano, että ne ovat merkityksettömiä, mutta kuitenkin tällaisia kysymyksiä joudutaan pohtimaan myöskin silloin. Ja sitten samanaikaisesti meillä on populistinen politiikka, joka on nostanut päätä ja joka tarkoittaa sitä, että meillä on aktiivisia hyökkäyksiä tieteen tekijöitä kohtaan, tiettyjä tieteen aloja kohtaan, tiettyjä tiedeyhteisön jäseniä kohtaan, tiettyjä teemoja tutkijoita vastaan ja tämän tyyppiset myöskin kysymykset siitä, että missä määrin tieteen tekijät ovat riittävästi toisiinsa takana ja rakentavat sellaisia yhteisöllisiä malleja, missä me pystytään toimimaan nimenomaan tiedeyhteisönä ja tekemään tutkimusta ja kontribuoimaan parempaa yhteiskuntaa riippumatta siitä, että minkä tyyppistä tutkimusta me teemme. Mutta ehkä näin, niin kun, jos etään, että esitetään, että voisiko tämä tarkoittaa sitä, että meillä on jonkinlainen tarve niin kun uudenlaiselle tieteelle, ja mitä se voisi olla, mitä se uusi tiede on. Ja mä heitän vaan tässä nyt niin kun muutamia heittoja. Ja nämä on nimenomaan heittoja, ja nämä on arvauksia, nämä on ehkä sellaisia ajatuksia, signaaleja, ja te voitte olla näistä eri mieltä, jos te koette näin, niin tietenkin, ja mä mielelläni kuulen teiltä, että mitä ajatuksia ne herättää, mutta mä sanoisin, että tarvitaan ainakin kolmella tasolla uudistusta tieteen parissa, jos tiede haluaa olla merkittävä ja niin kuin läsnä oleva voima niin kuin positiivisen tulevaisuuden rakentamisessa. Ja se ensimmäinen on, että me tarvitaan uusia ajattelutapoja. Ja nyt mä palaan siihen aikaisempaan lineaariseen ajattelumalliin, mitä Vannevar Bush kehitti siinä TKI-ajattelussa. Ja mä väitän, että meillä aika paljon korkeakoulutuksen instituutioissa ajetaan tämän tyyppistä ajattelumallia sisälle osittain niin, että me ei edes itse sitä huomata. Ja se vaikuttaa meidän ajattelussa aika paljon monella tavalla. Ja esimerkkinä siitä, mä myös kertoisin niin kuin oman tarinani, että silloin kun mä tein väitöskirjaa Edinburghin yliopistossa ja mä menin väittelemään siellä ja sitten vastaväittäjä kysyi minulta ensimmäiseksi, että minkä takia tämä sinun työsi on niin kuin relevantti maailmalle, mitä se antaa maailmalle ja mä en osannut vastata tähän kysymykseen ensinnäkin ja sitten se ajatteli, että tästä tulee tosi heikko väitöstilaisuus. Ja sen jälkeen, kun hän kysyi kaikista luvuista mulle, että mitä sä ajattelet tästä, perustele tämä, miksi olet kirjoittanut näin,
niin mä vastasin kaikkiin kiitettävästi niihin näin. Mutta mä en ole koskaan ajatellut sitä kysymystä ensinnäkään siitä niin kuin omasta relevanssistani yhteiskunnassa ja miten mä kytkeydyn siihen. Ja tämä minusta myöskin toistuu esimerkiksi tiedeviestinnän ajattelussa osittain, että me ollaan sellaisessa tilassa vielä, missä me ajatellaan aika paljon vaikuttavuutta myöskin niin, että lineaarisen tutkimusketjun loppupäädystä sitten tulee se vaihe, jossa tulee nämä tutkimustulokset eri muodoissa, ne yleistajuistetaan johonkin tapaan ja sen jälkeen ne tuutetaan johonkin kanavaan, jossa sitten ne tekee jotain vaikutusta. Ja tämä malli on hyvin sellainen aika perinteinen ja siihen painotetaan aika paljon resurssia siihen, että opettele kirjoittamaan blogeja tutkimustuloksistasi, opettele twiittaamaan näistä asioista ja löydä ne omat kanavasi siellä, mutta siellä loppupäädyssä nimenomaan. En sano, että tämä on pelkästään näin, mutta väitän, että tämä malli on meillä edelleen aika vahvasti niin kuin dominoiva. On tiettyjä tieteen aloja, joissa näin on niin kuin vähemmän, ja sellaiset niin sanotut jatkuvan vuorovaikutuksen käytännöt eri sidosryhmiin on paljon vahvempia myöskin näin. Mutta tämä on jonkinlainen yleistys ehkä siitä, että sellainen ehkä niin kuin horisontin laajentaminen, jossa me pystyttäisiin katsomaan myöskin sitä niin kuin metsää puilta, niin on sellainen, mitä meillä ei aktiivisesti ehkä haasteta kaikissa tieteen ja korkeakoulutuksen instituutioissa riittävästi. Et myöskin pystyttäisiin aktiivisemmin haastamaan niin, että me pystyttäisiin katsomaan aika luovasti sitä, että mihin asioihin meidän oma tutkimus kytkeytyy, koska nimenomaan keskinäiskytkeytyneet tällaiset niin kuin systeemiset teemat tarkoittaa sitä, että aika monet tutkimusalat itse asiassa kytkeytyy aika moneen asiaan loppujen lopuksi. Ja siellä on aika monia erilaisia tapojakin, millä ne kytkeytyvät siihen niin kuin tutkimusalaan. Ja sitten siellä on vielä metatavat, millä tavalla ne kytkeytyvät. Eli kun me opetellaan tieteen perustaitoja, niin me opetellaan tiettyjä metataitoja, joiden hyödynnettävyys on aika monesta kontekstista toiseen. Itse asiassa on potentiaalinen vahvuus, mitä ehkä me alikorostetaan myöskin tieteen tekemisessä. Et sellainen, ja myöskin toinen asia on sitten tällainen niin kuin ehkä tietoisuus erilaisista rooleista ja itsetietoisuuden lisääminen siitä, että tieteentekijät voi olla vaikka ihan välittää vaan tutkimustuloksia eteenpäin yhteiskuntaan, tai he voivat esittää asiantuntijanäkemyksiä, ja on näitä A-studio-kasvoja aika paljonkin, mutta ja sitten on erilaisia niin kuin suosituksen tekemisen malleja, ja sitten on niin kuin ihan aktivismia myöskin, tiedepohjaista aktivismia, ja ehkä sellainen niin kuin koulutus ja opetus ja itsetietoisuus niistä eri rooleista, ja sellainen myöskin niin kuin ymmärtäminen, että tietyissä konteksteissa voi olla ihan ok ottaa tietynlaista roolia, kun se eksplikoidaan oikealla tavalla, että nyt minä teen näin, niin sellaisen vahventaminen myöskin, että joku ottaa sen informaatiotilan yhteiskunnassa, jos tutkija, tieteentekijä ei ota sitä, ja se rohkeus, että millä tavalla, milloin on ok puhua, vaikka minä en olekaan nyt tutkinut itse tätä vertaisarvioidusta tutkimuksesta, niin silti voi olla ok kontribuoida johonkin yhteiskunnalliseen keskusteluun. Tutkijat tekevät vuosikymmeniä töitä hyvin kriittisesti tiettyjen teemojen parissa, havainnoivat maailmaa, niin silloin myöskin niin kun heillä on sellaista niin kun älyllistä pääomaa annettavana yhteiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun, jota suotaisiin, että sitä varmasti tehtäisiin nykyistä enemmänkin. Joku ottaa sen tilan aina haltuun. Ja ehkä siinä niin kun jotenkin mä itse, kun me katsoin tätä hallituskautta itse, ja me ollaan toimittu tässä, niin kun, tässä välimaastossa, ja tosiaan niin kun ollaan kontribuoitu ja kanavoitu tutkijoiden näkemyksiä erilaisiin valtioneuvoston poliittisiin prosesseihin, jotka liittyy ilmastopolitiikkaan, ilmastovalmisteluun, ilmastonmuutoksen sopeutumissuunnitelmaan tai ilmastolakiin tai luontolakiin, ollaan oltu kanavoimassa sinne suuntaan. Ja niin kuin jotenkin joskus huomaa myöskin, että tämä on yksi tie, että yrittää vaikuttaa sitten sinne suuntaan ja saada sitä muutosta aikaan, mutta sitten samanaikaisesti keskisuomalaisessa pikkukunnassa asuva isäni, joka on 78 vuotta, niin sitten noin 50 vuoden jälkeen on vaihtanut kahvimaidon kauramaitoon niin kuin myöskin ilmastosyistä. Että tavallaan se suunta ja reitit sille vaikutukselle ja muutokselle niin on aika moninaisia, ja nämä molemmat on niin kuin yhtä tärkeitä, ja
niin kuin nähdä näitä mahdollisuuksia. Niitä on häissä ja niitä on bubeissa ja niitä on vanhempien luona ja niitä on valtioneuvostossa ja eduskunnassa ja hyvin, hyvin monia. Ja se, että milloin puhutaan ja millä tavalla, niin niitä asioita kuitenkin tuodaan esiin tietystä näkökulmasta, niin se on myöskin tärkeää ja niitä mahdollisuuksia on paljon. Ja sitten uusi toiminta on toinen taso ajattelun lisäksi, että tieteentekijät ovat, niin kuin meillä on tiettyjä vakiintuneita tapoja, meillä on mekanismeja, meillä on malleja, meillä on hallinnon päässä on kaikenlaisia eduskuntakuulemisia ja työryhmiä ja lausuntopalveluita ja median suuntaan meillä on tiettyjä peruskanavoja, mitkä me tunnistetaan, mutta siinäkin ehkä niin kuin me voidaan olla luovempia ja me voidaan, ja meidän varmaan on hyväkin miettiä sitä, että mitkä ne uudenlaiset kanavat ja tavat olla, mitä me voitaisiin rakentaa, voisi olla. Ja tietenkin kansalaistiedehän on klassinen ja tuttu esimerkki jo kaikille, ja sen niin kuin vahvistaminen eri puolilla on varmasti sellainen lähtökohtaisesti tärkeä. Nyt on siellä joku vielä. Katsotteko, että kaikilla on mikrofoni? Kiitos. Niin sen, että kansalaistiedettä tietenkin voi niin kuin instituutiosta suoraan laajentaa ja sitten myöskin sitä, että se saadaan se tiede sinne niin kuin arkeen, ihmisten keskuuteen ja ymmärretään, että se olisi myöskin yksi tapa, millä potentiaalisesti pystyttäisiin tekemään sitä niin kuin NS-tiedeviestintää ja niin kuin kommunikoimaan sitä tieteen arvoa siellä ihmisten arjessa. Ja tähän tietenkin niin kuin luovat tavat ehdottomasti on sellaisia, mitkä on tervetulleita. Jos mä ihan lyhyesti mainitsen, mitä me ollaan Tiedeakatemialla tehty, niin tässä on nyt kaksi esimerkkiä siitä, että mitä me ollaan tehty. Yksi on tällainen niin kuin tutkijavetoinen ennakointityö, eli nyt tällaisissa nopeissa kriiseissä, niin kuin COVID ja nyt tämä Venäjän hyökkäyssota, niin on huomattu, että tutkijayhteisöllä olisi paljon annettavaa myöskin niin kuin siitä huolimatta, että he eivät pysty paketoimaan omaa vertaisarviota tutkimusta ja kontribuoimaan sillä. Ja sillä on selkeästi kysyntää. Me tehtiin tässä kevätkaudella hallitusneuvottelujen pohjamateriaaliksi tällainen pilotointi valtioneuvoston kanslian kanssa, johon me pyydettiin tutkijoita kertomaan, että missä he näkevät Suomessa Venäjän hyökkäyssodan vaikutukset. Me pyydettiin heitä antamaan niin kuin asiantuntijakuvauksen siitä, että missä he näkevät sen vaikutuksen tapahtuvan ja mikä on sen suunta heidän mielestään. Ja sitten kuvailemaan myöskin mahdollisia kehityspolkuja, että minne he näkevät sen menevän. Tutkijat ovat älykkäitä noodeja, jotka tarkkailevat ympäristöään ja tieteentekijät, ja siinä suhteessa niin kun heillä on paljon, paljon annettavaa sellaista, ja jos mietitään laajoja yhteisöjä Suomessakin, niin miten saadaan sitä kanavoitua, sitä niin kun näkemystä ja johonkin niin kun kokoamaan sitä näkemystä ja syöttämään sitä myöskin yhteiskunnalliseen keskusteluun. Ja tämä on selkeästi, me tehtiin hyvin erilaisin menetelmin, me koottiin tätä tietoa, ja siinä oli nimenomaan tällaista niin kun vaikutusarviointi, asiantuntija-analyysiä, sitten siinä oli tilastoja ja myöskin sitten niin kun ennakointitietoa, eli kuvauksia kehityspoluista. Ja tämä otettiin vastaan myöskin valtioneuvostossa erittäin tervetulleeksi, ja tätä koettiin niin kuin hyvänä siinä, että tutkijat pystyy tunnistamaan sieltä sellaisia asioita, mitä myöskin niin kuin valtioneuvoston sisältä tai julkisten toimijoiden taholla ei pystytä vielä, että he löytävät niin kuin asioita sieltä. Ja se oli kiinnostava kokemus meilläkin, että me löydettiin aina joltain tutkijalta, löydettiin nyt sellainen helmi, että tästä ei kukaan puhu ja ole puhunut. Ja sitten 2-3 viikon päästä se oli A-studiossa tai Hesarissa, ja sitten oltiin vähän harmistuneita tietenkin, kun menetettiin tämä uutuusarvo, mutta tavallaan se vaan osoitti minusta kivasti sen, että tutkijat pystyy havaitsemaan noita, ja siellä on näitä signaaleja, ja sellaisen mallin kehittäminen, missä me pystyisimme tätä joukkueilyä hyödyntämään, niin olisi ehdottomasti niin kuin tälle yhteiskunnalle niin kuin vahvistaisi tätä. Ja me jatketaan tätä työtä vielä tulevaisuudessakin, ja me ollaan alussa tällä tavalla, että meillä on 4-vuotinen hanke, jota on rahoittanut Jana ja Aatos Erkon säätiö, ja meillä on ihan niin kuin hyvä positio tehdä tällaisia niin kuin kokeiluja ja kehittää näitä niin kuin uusia kanavia ja tapoja, ja
Ja me nähdään tässä tosi paljon potentiaalia, ja tutkijat myöskin ottivat tämän erittäin tervetulleesti vastaan, että tässä on selkeästi ollut sellaista niin kuin patoutunutta kysyntää päästä kontribuoimaan yhteiskunnallisiin keskusteluihin myöskin asiantuntijoiden osalta. Ja sitten on myöskin tällaisia, esimerkiksi me tehdään tiedevetoisesti tällaisia yleistajuisia ilmiökuvauksia niin kuin nousevista ilmiöistä, joista me sitten niin kuin valistetaan yhteiskunnassa eri toimijoita ja tahoja, että tällainen asia tulee, tällainen on merkittävä Suomelle, tässä on Suomen tilanne tällä hetkellä ja mitä se tarkoittaa. Niin tällaisia tutkijavetoisia tietopaketteja me ollaan tuotettu eri toimijoille. Tällaisia, meillä on kaksi nyt näitä, me kutsutaan näitä tiedeiskuiksi, ja siinä on yksi on vety vihreässä siirtymässä ja sitten toinen on kvanttiteknologiasta. Mutta paljon on muutakin, ja meilläkin on paljon muulla tavalla menossa, mutta ehkä tässä niin kuin vaan pääasiallisena, että oltaisiin niin kuin luovia sen puolesta, että miten me kytketään niin kuin tiedeyhteisöä laajempaan yhteiskuntaan. Uusille toimintamalleille ja tavoille on tilausta, ja tiedeyhteisössä pätee niin kuin hyödyntämätöntä viisautta hyvinkin paljon edelleen. Ja sit viimeinen asia on sit uusi perusta. Ja sitten mennään niin kuin isompiin rakenteisiin ja isoihin linjoihin, mutta meidän on hyvä muistaa myöskin, että sen sijaan, että me työdettäisiin pääpiiloon ja unohdettaisiin nämä, että ensimmäinen tietenkin on, että tämä niin kuin julkaise tai tuhoudu malli on niin kuin omassa mahdottomuudessaan kyllä niin kuin koko ajan enemmän selkäseinää vasten. Me kaikki tiedetään se. Iso osa me kontribuoidaan edelleen siihen myöskin monella tavalla. Tiedetään se absurdius siinä, millä tavalla se myöskin hukkaa tutkijoiden, tieteentekijöiden omaa resurssia, että me taistellaan sellaisessa insentiivijärjestelmässä, joka meille itselleemme on sillä tavalla haitallinen oman kehityksen näkökulmasta. Me joudutaan polkemaan paikalla tekemään uudelleen inkrementaalisesti varjoimaan meidän tutkimustuloksia ja tekemään ja panostamaan sen julkaisun kautta sen tieteen eteenpäin viemiseen. Niin se tuntuu tutkijoille absurdilta. Se on myöskin resurssi näkökulmasta, laajemmasta näkökulmasta hyvinkin huono malli. Tiedetään, että tekoäly tulee haastamaan tämän monellakin tavalla. Tämän asian sama on, jos me katsotaan geopoliittisesti, niin millä tavalla Kiina lähestyy tätä asiaa ja minkälaisia julkaisutehtaita siellä on koko ajan kasvamassa, niin tämä on niin kuin pakko myöskin se, että tiedostaa tämä, että se malli on jossain vaiheessa, se romahtaa jollain tavalla. No sitten ehkä niin kuin tietenkin kysymyksiä, että minkälaisia uudistuksia me voidaan tehdä, että jos mietitään sitä, että kuvitella, että mikä se meidän Salomonin talo on sitten, minkälaista niin kuin tämän ajan tekemistä me voidaan vahvistaa, että meillä on tietenkin erilaisia aloitteita, paljon on instrumentteja, jotka pyrkii vahvistamaan niin kuin vuorovaikutusta yhteiskunnan kanssa, on rahoitusinstrumentteja alettu kehittää, erilaista vuorovaikutuksia ja malleja yritysten ja eri sidosryhmien kanssa, joilla tätä kytköstä vahvistetaan käytännön työtä. Voitaisiko me miettiä jotain niin kuin tutkimusorganisaatiossa kahden Tenure Trackin malleja, jossa meillä on Impact Track ja Excellence Track. Voitaisiko me miettiä niin kuin jonkinlaista kollektiiviyhteisöä, jolla on joku tieteen perustulo lähtökohtaisesti, jotka tekevät sitten lähemmin käytännön työtä, vai voitaisiko, no Living Labit on esimerkki myöskin siitä, että millä tavalla kytketään niin kuin suhteessa konkretiaan. Tietoa on yksi tapa, että siellä hyvin paljon pyritään rakentamaan tällaista niin kuin käytännön kontekstia. Ja, tai sitten voitaisiko niin kuin jotain tällaisia ihan niin kuin, laajoja kollektiiveja kytkeä yhteen. Niin kuin GitHub on ohjelmoijien keskuudessa esimerkki, missä 100 miljoonaa ohjelmoijaa ympäri maailmaa kontribuoivat erilaisiin projekteihin. Ja siellä myöskin pystytään rakentamaan ja pistämään pystyy sellaisia projekteja, mistä annetaan sitten tiettyjä palkkioita, kun niitä suorittaa niitä asioita siellä ja kontribuoi siihen kokonaisuuteen. Että nämä on niin kuin vaan nyt ajattelun ruokaa, että haastettaisiin meitä myöskin miettimään sitä, että meidän ei välttämättä tarvitse tehdä sitä niin kuin hyvinkään tämän perusmallin kautta, mikä meillä on. Että ehkä tässä kohtaa niin kuin vielä tähän lopuksi, niin mä palaisin Platoniin takaisin ja
Ja mietin sitä, että nyt jos mietitään tätä perustaa meidän toimintaa ja meidän kulttuuria ja ajattelutapaa, niin ehkä niin kuin miettien Platonin näkökulmasta, niin Platon puhui tällaista luolavertauksesta, missä itse asiassa niin kuin, ja tiedon ja filosofian kautta sitten ensiksi me nähdään siellä luolassa, me nähdään pelkkiä niin kuin varjoja sieltä todellisuudesta ja me ollaan kahleissa ja katsotaan vaan näitä varjoja, mutta sitten kun me saadaan tietoa ja ymmärretään, niin itse asiassa me voidaan vapautua näistä kahleista ja nähdä se todellinen valo siellä ja niin kuin näiden varjojen sijaan. Ja ehkä niin kuin kysymys, että olemmeko me tieteen tekemisessä nyt niin kuin kahliutuneet tällaiseen niin kuin luolan tilaan. Meidän toiminta ja meidän kulttuuri ja meidän rakenteet niin, raamittuneet näin. Että niin, jätän ehkä teidät enemmän tällaisen kysymyksen ääreen, että olemmeko me kahlittuina luolaan meidän kulttuurissamme ja tieteen perustassa ja tieteen toiminnassa tällä hetkellä, ja pitäisikö meidän jollain tavalla nähdä tämä valo sitten. Kiitos.